Tässä ryhmässä, joka täällä on, siellä on 9 henkeä kaiken kaikkiaan tuli. He on tulleet Kiinasta, pääasiallisesti Pekingistä. Ja tässä osa heistä on matkanjärjestäjiä, 2 suuren matkanjärjestäjä toimiston edustajia ja sitten siellä on myös median edustajia. Eli niin kun meillä on mahdollisuus nyt esitellä erityisesti Vuokatin, Kajanin, Oulujärven tuotteita, talvituotteita näille matkanjärjestäjille, jotka ei tiedä Kainuusta oikeastaan yhtään mitään. No tavoitteena tässähän meillä on takana kehittämishanke, jossa on mukana yrittäjät, Kainuun liitto ja Kainuun etu. Ja meillä tämän kehittämishankkeen resursseilla on mahdollisuus aktivoida näitä kiinalaisia, japanilaisia ja keski-eurooppalaisia matkanjärjestäjiä käymään tällä hankealueella ja markkinoida erityisesti Vuokatin, Kajanin ja Oulujärven alueen tuotteita, mutta myös koko Kainuuta. It's a lovely day today. We go to we visit the skiing slope and the snow channel, also the snowmobile, shuffling, husky, and the snowshoes. Oh, it's a lovely day today. Here is my first time here, and a lot of fun activities and lovely angry birds inside the park. Yeah, we don't know this place before. Yes, I think it will be the popular place in the future. Meillä on aika hyvä paketti tällä hetkellä. Me odotetaan nyt vain, että tänne tulee niitä vierailuja, että me pystytään esittelemään tuotteita, testaamaan niitä ja sitten saamaan tietoa siitä, että mitä pitää korjata, jos on tarpeen. Ja sitten ruveta menemään isommalla haravalla, sanotaan noin vuoden kuluttua näille markkinoille tehokkaasti isommalla resurssilla. Next time maybe bring my family here. I think my son must be loved the Angry Birds inside the park and also the very luxury apartment and the cabins here nearby the skiing slope. Täällähän niin kuin Vuokatissa ja Kainuussa yleisesti ei hirveästi ole tähän saakka ollutkaan vielä kiinalaisia eikä japanilaisia, mutta mä veikkaan kyllä, että niitä rupeaa nyt näkymään vähän enemmän jollain aikajänteellä.